Timon uni kesäkuussa 2014. Uni alkoi siitä, kun olin kaverini kanssa Yhdysvaltojen rannikkokaupungissa. Heräsin aikaisin aamulla ja kaverini nukkui sikeästi lattialla. Asuimme jossain talossa rannan lähellä. Uutiset oli ennustanut, että maailma tuhoutuu pian ja menin kävelylle rannalle ja siellä oli miljoonia ihmisiä. Ilma tuntui hyvin kuumalta ja kostean trooppiselta ilmastolta. Ei ollut satanut aikoihin. Kun tulin rantaan, niin kaikki ihmiset tuijottivat merelle. Ja aloin itsekin katsella sinne ja ei näkynyt mitään, mutta hetken päästä kaukana noin 5 kilometrin päässä suuri valkoinen valopylväs osui mereen kuin suuri salama, mutta se jäi siihen paikalleen ja se oli leveydeltään varmasti monia kymmeniä metrejä ja korkeus niin korkealle, ettei näkynyt päätä. Samassa tuli suuri maanjäristys ja 10 kertaa suurempi valo kuin auringosta tulee ja koko ilma muuttui oranssiseksi ja kaikki tavarat ja talot hohtivat valoa erilaisilla väreillä niin kuin sateenkaari. Ja katsoimme merelle edelleen ja sen pylvään takaa vyörysi suuri tsunami-aalto ja kaikki ihmiset lähti juoksemaan kauhun ja paniikin vallassa pois kaupungista. Juoksin itse talolleni ja herätin kaverin ja ilmoitin tapahtuneen ja lähdimme kauemmas kaupungista ja sitten se aalto vyörysi ihmisten ja talojen päälle kaupunkiin ja miljoonat ihmiset saivat surmansa ja taloja sortui monin paikoin. Lopuksi minulle tuli sellainen olo niin kuin se olisi johtunut jotenkin otsonikerroksen repeytymisestä.